No niin, tervetuloa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Tervetuloa munkin puolesta. Hei Teemu, kerroppas meille, että mikä on tämän päivän aiheena. Tänään me puhutaan rikkaista ja köyhistä ja siitä mentaliteetistä, mikä ehkä erottaa rikkaat köyhistä. Okei. Ö, ei siis haluta mitenkään kategorisoida niinku köyhiä jonakin niinku huonompana ihmisryhmänä, ei ole kyse siitä, vaan itse asiassa tämä meidän jakso pohjautuu tämmöiseen kirjaan, mistä mä oon hypettänyt aika paljon ja siinä, siinä on jaettu tähän kahteen kategoriaan, että kyse on enemmän siitä mentaliteetistä kuin mistään muusta. Joo. Jotkut nokkelimmat ehkä arvaskin, eli Robert Kiyosakin kirjoittama kirja Rich Dad, Poor Dad, jonka mäkin oon nyt saanut luettua tai oikeastaan kuunneltua audiokirjana. Löytyi YouTubesta englanninkielisenä, niin ei tarvinnut maksaa siitä sitten sen enempää. Eikä ollut piratismia nyt kyseessä. En usko. Siitä on... <coughs> en usko. <tos> <tos> niin kuinka kauan siitä on, että se on julkaistu? Si siitä on jonkun verran aikaa kyllä. Ja mä oon kuullut, että siitä on niin kuin puhuttu myös aikaisemmin, että mä en nyt sitten ainakaan ensimmäinen <coughs> ole, joka sitä jakaa. Okei, okay, älkää kuunnelkaa, <coughs> jos se on piratismia. <coughs> <coughs> no Toivotaan, että ei ollut. Öö, joo, ne, jotka on kuunnellut aikaisempi jakso, niin tietää, että mä oon hypättänyt tätä kirjaa tosi paljon, ja tää oli itse asiassa se, joka Aiheutti mulle sen inspiraation, että niinku aloin sijoittamaan ja niinku kiinnostumaan raha-asioista vähän enemmän. Ja nyt en ole saanut sitten munkin yllytettyä kuuntelemaan joo. sen laittomasti YouTubesta. Ja, se, oli, se oli todella hyvä kirja ja siitä tuli tosi tärkeitä pointteja, yep. jo, josta me sitten ajateltiin, että olisi tosi kiva puhua. Joo, tämän kirjan kirjoittaja Robert Kiyosaki, niin haluatko Teemu vähän kertoa meille tästä herrasmiehestä? No joo, eli... Kanadalais-japanilainen liikemies, joka on itse rikastunut lähinnä omilla bisneksillä yrittäjänä ja sitten kirjoittanut tämän yhden maailman kuuluisimmista, voisiko sanoa sijoituskirjoista. Ei nyt suoranaisesti opeta sijoittamaan, mutta puhuu just siitä mentaliteetistä, mikä ihmisillä hänen mielestään pitäisi olla niin kuin elämisessä ja rahan tekemisessä. Eli yrittäjyys ja sellainen niin kuin taloudellinen riippumattomuus on Robert Kiosakille ollut elämässä tärkeitä. Joo, mun käsittääkseni Kiosaki jäi eläkkeelle jo 47-vuotiaana. Kyllä. Tälle niin sanotusti taloudellisesti riippumattomana. Ja, no Teemu, voiko vähän avata, että mitä tämä taloudellinen riippumattomuus tälle konkreettisesti voisi tarkoittaa? Joo, no to todellakin. Se voi siis tarkoittaa sitä, että sun ei tarvii murehtia niistä raha-asioista. Sä voit sun omilla sijoituksilla ja omistuksilla elää niin kun käytännössä loputtomiin ne jakaa sulle tasasta, on se sitten osinkotuottoa, vuokratuottoa, muuten vaan osakkeista tulevaa myyntivoittoa, mutta sulla on sen verran pääomaa näissä, että sä pystyt aina pikkasen näistä leikkaamalla elää, ja sitten sulla on sen verran siellä säästöissä, että ne sitten itsessään tekee töitä ja tekee lisää rahaa. Just näin. Eli Tämä on itse asiassa aika yksinkertainen, joku voi sanoa matemaattinen yhtälö, mutta öö, niin kuin, eli siis idea on se, että sulla on joku könttäsumma rahaa sijoitettuna, joka tuottaa sulle x määrä rahaa kuukaudessa. Ja sä voit aina ottaa sen x määrä rahaa kuukaudessa, ja se kattaa kaikki sun kulut. Ja kun sä oot ottanut sen x määrä rahaa pois, niin sulla on jää se alkuperäinen könttä, joka taas seuraavana kuukautena tuottaa sen x määrän ja tavallaan sun pääoma ei vähene, saat aina sen uuden köntän käyttöön, ja sulle jää se vanha könttä Kyllä, sinne. eli tuotot vaan leikataan käytännössä. Pitkällä juoksulla juoksullahan tämä vasta toteutuu, että lyhyellä aikavälillä voi tehdä vaikka tappia, mutta Kiosakin tapauksessa, kun hän on asuntosijoittaja muun muassa, niin nämä vuokratulot olisi sitten esimerkiksi hyvä tällainen vähän varmempi tulolähde ja kassavirran lähde kuin sitten esimerkiksi osakepoiminnat, mutta toki niilläkin voi olla taloudellisesti riippumaton. Tämä on just tälleen. Ja Herra Kiosäkillä on aika vahvoja mielipiteitä perustuen omaan taloudenhoitoon, rahaan ja jopa meidän valuuttasysteemiin, mitä, kyllä. mitä me ollaan itse asiassa myös täällä kritisoiti joskus, Joo. niin nyt me voidaan, voidaan sitten sukeltaa vähän syvemmin näihin mietteisiin ja Joo. kertoa omat mietteidemme. on kyllä miestä. tosi mielenkiintoisia, se on just se, että miksi me haluttiin tehdä tästä aiheesta. Yep. Nyt me tullaan puhumaan rikkaista ja köyhistä, koska kirjan nimikin, se meille sanoo Rich Dad, Poor Dad, ei ole tarkoitus ketään syrjää, haukkoa. Meitäkin varmaan kuulutaan tähän köyhään kategoriaan. Ei, ei ole Ei varmaan, niin kuin, varmasti kuulutaan Niin, niin että meillä ei ole minkäänlaisia niin kuin syitä ketään haukkoa, mutta kun kyse on tosiaan suomennettuna rikas isä, köyhä isä, niin käytetään näitä termejä. Ja vielä sellainen disclaimer, että kaikki ei, kaikki ei just sillä tavalla toimi Suomessa, mitä Jenkeissä, niin kuin hyvin tiedät, tiedätte. Että... Niin, esimerkiksi yrittäminen on tehty Suomessa aika paljon vaikeammaksi. Tosi paljon Että ei ole niin, niin, kapitalistinen valtio, mutta kuitenkin samantyyppisiä asenteita ja periaatteet voidaan soveltaa aika Joo. pitkälti. Tämä on ehkä niin mielenkiintoisin juttu, just tämä storia se kirjan alku varsinkin on se, mikä saa sen niin kuin kuuntelemaan. Siinä alussa ehkä tuli jopa ne kaikista parhaimmat ja mehukkaimmat pointit suht nopea. Eli tosiaan Robert Kiosakilla oli ei nyt biologisesti, mutta kaksi isää, ainakin näin hän kuvailee, eli toinen oli oikeasti hänen kaverin isä. Mutta hänen biologinen isänsä oli hyvin koulutettu, työssä käyvä ihminen, kuvailee myös todella fiksuna ihmisenä, mutta köyhänä isänä, ei ollut taloudellisesti taitava, ei ollut niin itseoppinut kuin tämä hänen kaverinsa, niin, Maikin... Ei välttämättä ollut köyhä-köyhä, teki ihan hyvää rahaa, mutta se mentaliteetti, miten se hoiti omiin raha-asioita, niin oli köyhän ihmisen tapa. Kyllä, just näin. Eli Maikin isä oli sitten tämä rikas isä, eli Robertin kaveri, ja miten tämä story lähtee liikkeelle, niin Maik ja Robert. Oli molemmat vähän tällaisia niin kummalkaan, ei ollut mitään luksuurituotteita, ne eli vähän paremmassa koulussa, jossa moni tuli hienoilla autoilla. Ja tällaisilla hienoilla leluilla sinne kouluun, tai mitä niillä oli tarinan mukaan baseball-varusteita, jotain todella kalliita. Ja sitten ne yksi päivä meni kysymään tältä köyhältä isältä, eli Robertin isältä, että minkä takia meillä ei ole rahaa, että me haluttaisiin oppia maikinkaa tekemään rahaa, että voit sä opettaa meitä. Sitten tämä Robertin köyhä isä sanoi, että hei, mä en osaa teitä opettaa tekemään rahaa menkää puhuu Maikin isälle, että hän on yrittäjä. Ja tästä tämä lähti liikkeelle. Joo. Se tavallaan niin kuin näitä kirjan pääaiheet, niin tässä on muutama semmoinen, mitkä tulee selkeästi esille. Yksi on, että tämä kritisoi paljon koulutusta. Kyllä. Se kritisoi erityisen paljon sitä, että koulussa ei oikein opeteta sitä, että miten tehdään rahaa tai miten hoidetaan raha-asioita, niin kuin verotusta sun muuta vaan enemmän siellä vaan opetetaan, että miten se tulee työntekijä. Joo, eli niin kuin sanoin, Robertin oma isä, biologinen isä, oli hyvin koulutettu. Mä en itse asiassa muista, mitä töitä se teki, mutta hän oli... oli jollain niin opetusta opetus- tai Joo, taisi olla. Ja sitten taas Maikin isä oli vähän niin kuin koulut kesken jättänyt jopa, mutta fiksu ihminen, joka joutui sitten alkaa pyörittämään sukunsa yritystä ja tätä kautta oppi sitten näitä taloudellisia taitoja ja teki sitä rikkaan. Ja oppii ihmisiltä, ketkä on oikeasti tehnyt niitä asioita käytännössä, ja ne opetti sitä yrittäjää, kun taas sitten se on korkeasti kouluttautunut, niin sitä opetti opettajat, ketkä Kyllä. välttämättä, siis ei todellakaan mitään opettajia vastaan, mutta tavallaan ne, ketkä sitä opettiin, niin niillä ei ole välttämättä samaa käytännön kokemusta siitä alasta, mitä ne itse opettiin. Joo, eli Kiosakin ihan perusajatuksiin, mitä hän eniten tuo esille, on tämä koulutuksen motiivit, mihin kouluissa opetetaan, opetetaanko siellä oikeasti enemmän veronmaksuja, veronmaksajia, vai opetetaanko siellä sitten todellisuudessa sitä, mitä oppilaille sanotaan, eli rahan tekemistä. Hän vähän kritisoi tätä koulusysteemiä, että mihin se on suunniteltu. Jep. Eli oikean elämän opettajat on Robert Kiosakille paljon tärkeämpi asia kuin nämä niin sanotut opettajat sitten koulussa. Just näin. Ja toinen, mitä me tuotiin tässä esille jo vähän, on, että tämä köyhien ja rikkaiden asenteiden erot, joihin me mennään kohta vähän syvällisemmin. Eli miten rikkaat tai no, asenteeltaan rikkaat ihmiset ajattelee rahasta ja kulutuksesta ja työnteosta, jne. V ja sitten, että miten köyhät ajattelee näistä asioista. Kyllä. Joo, nyt on meidän aika sukeltaa sit syvällisemmin näihin opetuksiin ja asenteisiin, missä me ollaan koko ajan jauhettu. Yes. Eli ensimmäinen tämmöinen asenne on, että hallitse vai tule hallituksi. Uu, nyt oli aika dramaattisen kuulonen. Eli no Teemu, avaapasi meille vähän tätä. Eli kumpi sua hallitsee? Tai hallitseeko raha sua vai hallitsetko sä rahaa on tässä se pääpointti? Joo. Eli ootko sä niin rahan orja, käytkö sä orjallisesti tekemässä tätä rahaa jatkuvasti, jota sä sitten vaan kulutat, köyhdyt uudestaan, vai annatko sä rahan tehdä töitä, maksat itselles ensin, oot ehkä vähän itsekäs ja laitat ne rahat oikeasti työskentelee sulle, jolloin korko korolle toteutuu ja pikkuhiljaa sitä varallisuutta kumuloituu, jolloin saat sitten tämän rahan herra kirjaimellisesti. Joo, eli konkreettisesti vielä niin ihminen, ketä hallitsee raha, niin voisi käydä vaikka tavallisissa päivätöissä, ja sitten se saisi sieltä vaikka kolme tonnia sitten joka kuukausi palkkaa. Mm. Kuukauden lopulla se on käyttänyt sen kaiken, no sovitat sille kolme tonnia käteen, niin tuo on helpompi. Kuukauden loppuksi se on käyttänyt sen kaikki kolme tonnia, mitä sille jäi käteen. Ja sitten se on riippuvainen, että sille tulee se uusi palkka. Joka kuukausi se menettää sen verran, kun se saa. Ja se elää tämmöisessä vähän niin kuin oravan pyörässä ja se on aina riippuvainen seuraavan kuukauden palkasta ja se ehkä vähän stressaa rahaa asioista ja haluaisi lisää palkkaa, mutta ei oikein tiedä, että miten se saisi sitä rahaa mm. lisää. Ja tämä on ihminen, ketä hallitsee raha. Joo, tämä on se, just Robert Kiosaki käyttää paljon tota oravan pyörätermiä ja puhuu siitä, että se palkkaa lyhyen ajan laastari sellaisille ihmisille, joiden pitkän ajan taloudellinen tilanne on todella huono ja jotka vaan köyhtyy köyhtymistään ostaessaan sitten jotain asioita, joiden arvo laskee tietysti. Kyllä, ja siis todellisuudessahan niin Normin duunihan ei ole huono asia, öö, vaikka Kiosaki sitä niin. tässä kirjassa kritisoi aika vahvasti, vaan se on enemmän se, että miten sä käytät sen rahan, että voiko se saada niska otetta siitä sun omasta rahatilanteesta ja laittaa sen rahan tekemään sulle töitä vai et. Se on just näin, eli otetaan, otetaan tässä on tärkeää muistaa se, että otetaan ne tärkeimmät ajatukset näiden sanojen takana itsellemme omaan siihen raha käyttäytymiseen, ei niinkään, että kuunnellaan, että nytkin osakin sanoi, että me ei mennä töihin, niin kevimään kevimä tee ikinä näitä töitä. Ei. Työt on tosi tärkeitä. Eihän me muuten eletä kuin työtä tekemällä. Nuoret saa kokemusta sitä kautta, että se Jep. on tosi tärkeää. Nyt hän on hyvin hyvin vahvasti ja rohkeasti jopa kärjistänyt näitä asioita. Jep, mutta se ottaa myös viestin perille. Mm. Sitten konkreettinen esimerkki ihmisestä, kuka hallitsee omaa rahaa, niin hän voisi olla vaikka yrittäjä. Ja no ensinnäkin yrittäjällä on usein se tilanne, että ei välttämättä vaihda suoraan omaa aikaa rahaksi, mitä taas normaalit niin kuin työntekijät tekee, vaan se voi vaihtaa sitä osaamista rahaksi. Ja siinä on se niin kuin etu, että siinä ei periaatteessa mitään kattoa. Kyllä. Ja se tekee sitten rahaa, sitten se ottaa sen rahan ja se ei käytäkään sitä rahaa, kaikkea rahaa pakollisiin menoihin, kuten asuntolainaan ja ruokaan ja kaikkiin hienoihin asioihin, vaan se vaikka sijoittaa sen rahan, ja kumuloi sitä omaa pääomaa, joka tuottaa sinulle lisää pääomaa. Ja tämä on se, kun sä hallitset sun rahaa, kun sun raha laitetaan tekemään sulle lisää rahaa. Ja se on se pointti tässä. Kyllä, eli raha tuo valtaa kiosakin mukaan paljonkin. Kyllä. Sitten seuraava asenne kautta opetus liittyy veroihin. Ne on suomalaisille hyvin tuttuja Kyllä ver verokarho on täällä ahne. Hyvällä sillalla päästään, kun puhuttiin työssä käymisestä, niin ansiotulothan on just se pahin verotettava. Just näin. Uh, jos on hyvä, hyvä, palkka korkeampaa keskiluokkaa, niin se voi mennä jopa sinne yli puolet palkasta, mikä lähtee, niin menee verotukseen. Mutta kuitenkin ideana siis se, että verot syö itse asiassa vähän enemmän keskiluokkaa ja se ei välttämättä vaikutakaan niin paljon rikkaisiin. Sä itse asiassa puhuit tämmöisistä Robin Hood-teoriasta. Joo. Tuossa aikaisemmin, kun me juteltiin ennen tämän jakson kuvaamista, niin haluatko sä vähän avata meille, että mitä se tarkoittaa täällä Robin Hood-teorialla? No joo, tämä oli ihan mielenkiintoinen pointti Kiosakilta, eli kun me ajatellaan normaalisti, että vähän niin kuin Robin Hoodimaisesti nostamalla veroprosenttia, niin saataisiin sitten rikkailta köyhille ja näin ollen ehkä vähän tasattuu niitä tuloeroja. Mutta sitten jos me oikeasti mietitään tätä Asia, niin eihän ne, ne kaikista rikkaimmat ei välttämättä olekaan se eka osuus ihmisistä, ketkä joutuu maksamaan, koska kaikista rikkaimmat on no, yrityksiä, suuria sijoittajia. Esimerkiksi pääomat verotetaan paljon kevyemmin, kuin keskiluokan ansio tulee, jos on vähän sieltä ylempää. Jep, se suunnilleen siinä, kun alkaa tehdä yli 40 000 euroa vuodessa, joka menee tähän keskiluokkaan, ei ole vielä es hirveen lähellä mun mielestä ylempää keskiluokkaa, niin siinä kohtaa alkaisi olla esimerkiksi verotuksellisesti jo paljon fiksumpaa, jos pystyisi nostaa rahaa osinkoina kuin ansiotuloina, koska osinkojen verotus on siinä 25 ja 30 prosentin välillä, mikä sitten koko potista lähtee. Ja Kyllä. sitten tuossa kohtaa se alkaa mennä, se ansiotuloverotus jo yli sen 30 prosentin. Joo, eli periaatteessa se, että sä olet, sä olet yritys, joo tai sulla on osakeyhtiö, niin sä voit toimia silleen, että sä kasvatat sitä sun liikevaihtoa, ensin maksat kulut, mitä tämän liikevaihdon tuottamiseen tarvitaan. Vähän siinä verotuksesta. Niin, totta kai. Sä teet pienen voiton, samaan aikaan kasvatat liiketoimintaa, sitä koko niin kun, varallisuutta siinä ja tulevaisuuden kassavirtoja, mutta sä maksat tosi pientä veroa, koska se sun voitto sillä hetkellä on hyvin pieni, mutta tavallaan se hyöty on aivan valtava. Ja sit sä maksat veron siitä jäljelle jäävästä summasta, joka on oikeasti suhteellisen pieni. Sit sä mietit jotain keskiluokkasta, eli joka saa ansiotuloja, niin sitä verotetaan todella rajusti. Ja sitten Robin Hood-teoria, eli viedään rikkailta köyhille, tasotetaan tuloeroja, ei sen takia toimi, koska itse asiassa viedään suhteellisesti keskiluokalta köyhille, ja sitten köyhät jää tähän loukkuun, kun puhutaan nyt Suomesta. Jep. Öö, mä itse asiassa lyhyesti vielä avaan tuon kannustinloukun idean. Eli jos on hyvin köyhä ja on riippuvainen tämmöistä erilaisista tuista, öö, niin sitten ne tuet voi olla korkeammat kuin joku matalatuloinen työ, ja tavallaan sitten ihminen mieluummin on tekemättä mitään, ja saa ne tuet, kun menee vaikka matalatuloiseen työhön, ja sitten saa sitten vähemmän rahaa kuin tuet, eli se... Loukku. se on niinku loukku, joka kannustaa sut olemaan tekemättä töitä. Kyllä, just näin. sitten seuraava, en mä tiedä, meneekö näin enemmän opetukseen vai asenteisiin, nämä kaikki vähän on siinä niin kuin rajapinnassa, että kumpa nämä on, mutta näin amerikkalaisit assets niin vs liabilities, eli, no, sulla on varoja, ja sitten sulla on velkoja, tai sulla on varoja, jotka tuottaa sulle rahaa, ja sitten sulla on vaan omistuksia, mitkä vie sulta Kyllä, rahaa. Kyllä, eli ehkä niin kuin arvoa kasvattavia, ja arvoa vähentäviä tekijöitä. Jos mietitään konkreettinen esimerkki, niin koneisiin tai koneet, mihin sä oot investoinut, voisi olla assettejä ja sitten sun auto, kallis auto on todellakin liabilities, eli, tai se kuuluu siihen kategoriaan, eli tällainen omistus, joka laskee arvoa ja yleensä myös lisää velkaa, koska monet tarvii sen velan siihen auton ostamiseen. Jep, ja tämä on itse asiassa vähän silleen kinkkinen ja myös niin kuin mielenkiintoinen, että miten tämä jaotellaan, koska se ei ole aina, esim. aina puhutaan, että asunto on hyvä sijoitus. Niin. No, no Teemu, onko asunto hyvä sijoitus? Jossain mielessä joo, jos sä oot asuntosijoittaja, keräät, ei nyt välttämättä hajautetusti, esimerkiksi Robert Kiosaki on hajautusta vastaan todella paljon, tai hän tykkää nimenomaan keskittää varoja ja pitää sitä niin kuin hyvänä strategiana siihen ylituottoon mutta jos me puhutaan vähän ehkä keskitetystä asuntosijoittamisesta, että sulla on muutama kohde, josta sä saat jatkuvaa kassavirtaa, niin se on sijoitus, mutta sun oma asunto ei välttämättä ole. Se voi olla totta kai, ja sen arvo ei välttämättä putoa, mutta se, kuinka paljon kuluja siihen sen asunnon elinkaaren aikana menee, niin oikeastaan voitaisiin luetella niin eli näihin arvon menettäjiin. Niin, eli tästä teemun saattaa pii olla tai saattaa pii olla, että ei ole tyyppisistä vastauksista. Voidaan päätellä, että tämä ei olekaan yksi, homma. Jos sä hommaat asunnon, joka tuottaa sulle vuokratuloa, ja se tuottaa sulle enemmän rahaa kuin mitä sä oot menettänyt tai menetät siihen, niin joo, se on voimavara joka, tai tämmöinen omistus, joka tuo sulle lisää rahaa, se on assetti. Ja jos sä ostat omistusasunnon, joka nousee arvossa kovaa tahtia, ja siinä ei vaikka ole ihan valtavan suuret kulut, niin no periaatteessa voi olla myös tämmöinen assetti. Mutta jos ostat omistusasunnon ja sen arvo laskee, sitä pitää koko ajan remontoida, se vie rahaa, aikaa, energiaa, niin se ei välttämättä olekaan hyvä sijoitus niin kuin taloudellisesta näkökulmasta. Kyllä, ja totta kai sijoituksia tulee aina myös verrata riskituottosuhteeseen ja siihen vaihtoehtoiseen sijoituskohteeseen. Eli esimerkiksi mä en tällä hetkellä halua, haluaisi ostaa asuntoa, joka söisi mun siitä sijoitettavasta pääomasta hirveästi, koska jos se vie tavallaan osakemarkkinoilta rahaa siihen mun omaan asuntoon, mikä ei ole sijoitusmielessä hankittu, niin sehän heikentää sitten mun Jep. Ja usein vaikka, no, no tavallaan no nyt erotellaan vielä niinku rikkaat ja köyhät meidän hyvin epäpoliittisesti korrektilla tavalla. Eli rikkaat ihmiset tietenkin tai mindsetiltä rikkaat pyrkii ostamaan näitä assetteja, ja köyhät ihmiset ostaa näitä liabiliteissejä ja täten ne pysyy köyhine, ja voi olla, että ne jopa näyttää rikkaalta, ihmisillä voi olla hieno auto, mutta mieti, se, ostaa sadan tonnin auton. Ja niin. monesti itse asiassa just luulla, että nämä on niitä hmm. assetteja, eli et vaikka, että on mä kuullut, että kello on hyvä sijoitus, no on täysin eri mieltä, vaikka jotkut kellot ei vissi arvo, arvossa laskekaan, niin täysin eri mieltä, että tavallaan tällainen ajatuskin siellä, että luullaan, että tietyt asiat on sijoituksia, vaikka ne ei oikeasti ole. Jep, tuohon voi sanoa, että kello ei ole huonoin mahdollinen sijoitus, Kyllä. mutta ei se välttämättä hyväkään ole. Mutta esimerkiksi ihminen nostaa sadan kilon auton, ei painolta, vaan arvoltaan. Ja nyt joku voi katsoa, että ai vitsi, että tuolla on makea kaara, että se on varmaan tosi rikas, mutta se ei välttämättä ole, koska... No miettikää, se on käyttänyt 100 tonnia siihen autoon. Se on 100 tonnia köyhempi. Kyllä. Plus bensat, plus vakuutukset, verot, muut niin maksut. Se on tehnyt sitä köyhemmän. Se voi näyttää jollekin rikkaammalta, mutta todellisuudessa taloudellinen tilanne on ottanut hittiä. Ja tosi monet ihmiset, jotka ajelee näillä hienoilla autoilla, tai joilla on näitä hienoja asioita, niin niiden taloudellinen tilanne ei periaatteessa olisi ehkä kestänyt sitä, mutta ne halusivat vain näyttää rikkailta. Niin, kyllä. Robert Kiosak just puhui tästä, että hän kysyi silloin omalta isältään, kun kysyi, että voitko opettaa mua tekemään rahaa, että miksi meidän kavereilla on hienot baseball-räpylät ja mailat, että mä en muista mikä sen jätkän nimi oli, sanotaan vaikka Spencer, <laughs> mikä toi nimi oli? En mä tiedä. Ja, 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 hyvä nimi. Niin Spencer tuli jollain kalliilla autolla, niin Robertin isä oli vain sanonut, että joo, mutta et Maikin Nisa on yrittäjä, että se luo ympärilleen valtaa. Se, lyö, se on luonut oman bisneksi, joka tuottaa. Kysy häneltä, että Spencerin faja on velalla astanut auton. Eli jos hän menettää työpaikan, niin hän on ruti köyhä ja mm. ongelmissa. Tämä oli se pointti. Jep. Eli just varkkaat ihmiset, rikkaat ihmiset. Niillä on se taloudellinen riippumattomuus ja sen niin kuin mukana tuoma mielenrauha. Ja köyhät ihmiset on ihmisiä, jotka stressaa rahasta, ja niillä on usein liikaa tavaraa, mitä ne ei tarvitse. Kyllä. Sitten me voitaisiin mennä aika hyvällä sillalla. Suoraan liittyy aika paljon tähän samaan, eli köyhät ostavat luksuurituotteet ekana. Tätä näkyy aika paljon Instagramissa, jos seuraa jotain sijoitustilejä. Tai Robert Kiosaki käyttää tätä, se on häneltä tietysti lähtöisin. Eli rikkaat ihmiset ostaa ne vasta viimeisenä. Minkä takia kävin? No sen takia, että sä haluat hallita sun rahaa, etkä antaa <laughs> rahan hallita sua. Eli ö, asia voi miettiä sillä lailla, että sä oot rahaa, niin se raha, mitä sä saat, ei ole välttämättä se raha, mikä on sulla käyttörahaa, vaan sijoitat sen, ja se tuottaa sulle x rahaa, ja vasta se on se raha, mikä sulla on käytössä. Ja tämä on tämä niinku, taloudellisen riippumattomuuden koko idea. Ja tätä kannattaa soveltaa niin kuin, myös ennen kuin on saavuttanut sen taloudellisen riippumattomuuden. Joo, mun yksi lemppari esimerkiksi on tämä Warren Buffett ja se tapa. Onko se asunut nyt kymmeniä vuosia samassa talossa samalla autolla, taitaa painaa mäkkäristä, ottaa se halvimman aamupalan, niin olisiko hän maailman rikkain ihminen, jos hän ei eläisi niin kuin monen silmissä kuin köyhä. Totta kai Nimenomaan. sillä on hieno auto ja näin, mutta se on aika vähäistä siihen miljardiin satojen miljardien varallisuuteen, mitä hänellä on ollut, mä en nyt yeah. tarkkaan muista, mitä se on tällä hetkellä, mutta monien silmissä suhteellisesti voi näyttää niinku köyhältä tai muuten niinku omituiselta, että ei, ei, se, ei se painele missään niinku superkallissa vaatteissa, ei silloin luivuittoni, niin vöitä tai killuttimia tuossa, eihän se olisi sellainen, että mm. varmasti Elon Muskilla on samana, mä kuulin jonkun storin, että silloin olisi ollut joskus nuorena joku hieno auto, mutta ei se ole siihen keskittynyt siellä aikana, että se näyttää kaksikymppisenä rikkaalta. Just näin. Ja ei me nyt silleen sanota, että niin älä osta mitään ja elä roska pussi päällä roskiksen sisällä tyyppisesti. Ja, öö, tietenkin pitää nauttia elämästä ja kaikki ei kaikessa ei ole kyse siitä, että sun pitää niin maksimoida sun taloudellinen hyöty. Jos haluaa ostaa, vaikka jos kokee, että se luivuutta, niin laukku tekee sen elämästä parempaa, niin se voi ostaa, mutta mieluummin ostaa sen rahalla, mikä on sijoituksen tuottanut sulle, kun mm, rahalla, kyllä. minkä sä oot tehnyt Se voi todennäköisesti ostaa sillä samalla, käytännössä samalla rahalla kymmenen laukkuu myöhemmin. Inflaatio tekee sen siis päinvastaiseksi totta kai, mutta jos miettii nyt, että sä ne sun varat kumuloit vaikka 30 vuodessa ja se mm. triplaantuu tai viisinkertaistuu, niin no okei okay, sä et nyt saanut ehkä kymmentä, mutta kuitenkin sä saat enemmän jo sillä. Jep, ja yleisestikin ottaa elämässä, niin on huonompi pyrkiä siihen niin kuin lyhyen aikavälin tyydytykseen, vaan on yleensä semmoisen niin kokonaisvaltaisen tyytyväisyyden ja onnellisuuden kannalta parempi, että vähän niin kuin mietitään sitä pidempää tähtäintä, ja mietitään, että jos mä nyt en ota tätä lyhyen ajan tyydytystä, niin sitten mä voin saada vaikka vuosien päästä, tai vaikka kuukausien päästä, tai viikkojen päästä semmoisen niin oikeasti paremman tyytyväisyyden tunteen, ja niin kuin sit menee paremmin. Et usein ei pidä elää, no tietyllä lailla ei pidä elää niin kuin liikaa siinä Kyllä. hetkessä, vaan pitää myös vähän miettiä sitä. Ja tämä soveltuu aika lailla kaikkea. Niin. Nyt mentiin vähän filosofiseksi, mutta Joo, ja nyt kun me ollaan niin käy. Niin. Mutta niin kuin, jos sä mietit, Kevin, että sä näet jonkun 20-30-vuotiaan janterin, mm. jantterin, sillä on nyt luivuitta, niin vyö, laukku, joku tonnin bombertakki tai mitä näitä nyt onkaan siinä päällä. En, en pidä minään. Niin, no toisaalta voihan se olla vaikka kuinka menestynyt voi olla, että sijoittaa ja näin silti voi ostaa. Mutta mikä todennäköisyys tälle on ja mikä todennäköisyys vuorostaan on sille, että hän on normaali, ihan vaikka hyvä, palkkainen ihminen, mutta käyttää kaikki rahansa sitten näihin. Ja todellisuudessa se nettovarallisuus on sitten todella pieni. No se on varmaan just näin, että se käyttää niinku tämmöisiä hienoisiin asioihin rahaa, että se näyttää, että sillä menee paremmin kuin mikä sillä välttämättä menee. Ja... Niin no itse ainakin mä arvostan enemmän semmoista niin mielenrauhaa, mikä tulee siitä, kun on hoitanut omat asiat hyvin. Ja vielä sitä, että mulla on joku Louis vyö. Mä itse asiassa tykkään hirveästi vyöstä, että Vaikka joo, haluaisinkin, niin en, en ostaisi, mutta... Tota, joo, tää ei oo muotikästi. Mulle tuli joskus yhdestä somettajasta mieleen. En, en missään nimessä sano nimeltä, eikä tarkoitus oo häntä millään tavalla tässä roustata. Voi olla kyseessä vaikka kuinka fiksyä sijoittava kaveri, mutta se elämäntyyli on jotenkin sellainen, että varmasti monilla nuorilla tulee siitä valitettavasti mieleen, että hän on todella rikas ja näin, mutta se esimerkki oikeasti johdattaa monet nuoret siihen niin kuin kuluttamiseen, että ostetaan niitä heikentyvän arvon tuotteita ja näin ollen ei ollakaan sitten loppujen lopuksi kovin turvatulla taloudella, kun mitä sitten, jos niin kuin, pystyttäisiin elämään vähän niin kuin, halvemmalla, näytettäisiin Jep. enemmän siltä roskasäkiltä, mutta sitten tulevaisuudessa pystyttäisiin nauttimaan, eikä sitten toisinpäin. Niin kyllä mä kuitenkin mieluummin otan itse sen, että okei, okay, mulla on mahdollisuus tehdä näitä asioita. Niin kuin, mulla on mahdollisuus valita sadasta asiasta, miten mä teen näistä. Ja raha ei ongelma. VC, että no, että mä tänään ostan tämän yhden asian ja sitten mulla ei enää varaa mihinkään muuhun. Niin se kumuloitunut pääoma tekee siitä. Just nimenomaan moninkertaista sitten vuosien saatossa. Ja totta kai mekin lomaillaan. Eihän se me, me, täällä mikin takana helppo huudella <coughs> <coughs> Joo, totta kai mekin lomaillaan ja me ei kaikkea sijoiteta, mutta ehkä perusajatus ja kaikkeen tulisi ehkä muistaa ja ymmärtää se, että te, tehkää se valinta just tämän mukaan. Että kaikki ei välttämättä vaan älyys sitä, että mikä se mahdollisuus on sitten siellä. Jep. Seuraavaksi Robert josakin puhuu tässä kirjassaan siitä työntekijä- ja yrittäjäasettelusta. Me ollaan tätä vähän avattukin, että ö, nyt, no, tässä oli tämä niin osin niin, niin verotus. Niin palkkatuloissa. mutta ei mene pelkästään tähän, että onko se puhtaasti yrittäjä työntekijä, vaan se menee enemmän myös tämmöiseen niinku, asenteeseen, niin vähän niinku, ongelmanratkaisijan asenteeseen. Teemu, haluatko antaa meille jotain esimerkkejä tästä? Joo, mulle tuli toista kirjas, ehkä mun, mun kohta tulee myös siinä niin kuin ihan alkukirjasta, niin kuin kaikki muutkin lempparikohat. Mutta tosiaan Robert meni sitten Maikin kanssa töihin tälle Maikin isälle. Tosi outoa, miksi ne menee nyt töihin. Maikin isä lupas opettaa heitä taloudellisesti sillä ehdolla, että he menevät töihin. Lopulta Robert löytää itsensä täältä Maikin isän toimistolta, jossa on muitakin työntekijöitä, se odottaa siellä pitkää, turhautuu, pääsee vihdoin puhutteluun, vähän ihmettelee, kun ne on oikeastaan ollut, ne on ollut nimenomaan rahan orjaa, tehnyt halvalla palkalla töitä Maikin isälle, ja sitten Robert kysyy, että sä lupasit opettaa meitä tekemään rahaa, että mikset saa sä opettanut, että mä oon nyt kuukauden tehnyt töitä. No tämä jatkuu vaan silleen, että Maikin isä on aika vaikea, ja sanoi, että tässähän me sua opeta. sitten Robert ensiksi haluaa palkankorotusta. No mitä Maikin isä vastaa? Saat ihan kuin mun kaikki muut työntekijät. Ja pikkuhiljaa Robert alkoi ymmärtää, että Maikin isä teki tämän ihan tarkoituksella ja halusi näyttää, kuinka ikävää on olla siinä työntekijän asemassa vs. sitten siellä pöydän toisella puolella niin kuin palkan maksajana, eli yrittäjänä. Jep, eli tässä on kaikki, niin kuin vaan kyse siitä kontrollista ja vallasta, että kun ihmiset puhuu, että jos sä oot työntekijä, niin se on turvallisempaa, sulla on se niin kuin kuukausittainen paychecki, mutta kun todellisuudessa sä et ole itse millään lailla kontrollissa siitä sun omasta palkasta sit loppujen lopuksi, niin onko se todellisuudessa yhtään vähemmän riskinen tie kuin vaikka, että sulla on oma yritys tai sä niin kuin teet itse, niin kuin itse itsellesi rahaa. Joo, Robert Kiosaki just puhuu tästä, että miten se menee se sellainen, että se palkkakuitti on se, joka tuhoaa sen taloudellisen tilanteen. Ja sillä hetkellä, kun mä maksan sulle, saat työntekijä. Se on tämä lain, jota se myöskin viljelee tosi paljon. Eli ei haluaisi, että ihmiset ottaisi sen asenteen, että mennään töihin, vaan tehdään niitä töitä, luodaan työpaikkoja. Jep. Mennään vielä tästä yrittäjämäistä asenteesta ja tämmöistä ongelmanratkaisija asenteesta, niin muutamaan semmoisen käytännön esimerkki, mitä herra Kiyosaki oli tuonut kirjassaan esille. Vähän rikkaan isä ja köyhän isän niin kuin vastakkainasettelua ja ajatusmaailmaa. Niin, vaikka jos tuosta isästä hyvin, niin alkaa tämä ensimmäinen, eli rikas isä voisi ajatella, että sen täytyy olla rikas, koska sillä on lapsia. Sitten taas köyhä isä ajattelisi, että se on köyhä, koska sillä on lapsia. Tämä on, kyllä, tämä yksi hauskimpia vertauksia näissä, mitä tuossa kirja-aikaan tuli, ja toi on, niinku, toi on kyllä pystyy tunnistamaan sillä, että toi on tosi konkreettinen esimerkki, miten sä voit niinku kuulla ihan arjessa, niin kuin moni puhuu, tavallaan tulee sellaisia pieniä tekosyitä, vaikka ne ei siltä tunnu, eikä ne välttämättä ole tekosyitä. Lapset vie ihan hirveästi rahaa, mutta se ajatusmaailma, jos se olisi mieluummin niin päin, että yritetään nyt tehdä rahaa ja nyt mä aloitin tällaisen pienen sivubisneksen tässä, että mä pystyn tekemään rahaa, jotta mun lapset pääsee harrastamaan, niin se ajatusmaailma on ehkä arvokkaampi kuin sellainen, että jämähtää vaan siihen, että nyt mä köyhdyn, koska mulla on lapsi. Jep, se on nimenomaan, kun tätä asennetta soveltaa kaikkiin asioihin, niin se kumuloituu ja sitten alkaa näkyä siinä omassa tilanteessa. Ja se on just se, että toinen näkee ongelman ja toinen vähintäänkin pyrkii näkemään ratkaisuja. Kyllä. Sitten toinen VS-tyyppinen tähän väliin, eli en voi saavuttaa, se on liian vaikeaa, tämä on totta kai köyhän isän mietteitä ja rikas isä miettii sitten, että kuinka voin sen saavuttaa. Jep. Ihan puhtaasti ajatusmalliin liittyy taas. Eli edelleen toinen näkee ongelman ja toinen näkee ratkaisun. Ja tämä on niinku. Tämä on ne, mitä pitää soveltaa niin pikkuasioihin, niin jos näkee itsessään niin kuin vaikka että näkee liian helposti ongelman, niin se on hyvä, koska tavallaan sit voi niin yrittää muuntaa sen mindsetin ja yrittää nähdä niitä ratkaisuja. Kyllä, ja tuosta niin asenteesta ylipäätänsä yrittäjyyteen tuli tällainen juttu mieleen, mikä inspiroi mua tietyllä tavalla tekee just tätä lisätyötä. Esimerkiksi sijoituskästi, niin Kenelle tulee yllätyksenä, että me ei tästä eletä ja varmaan kenellekään, mutta se, että meillä on tällainen, me ollaan vähän niin kuin yrittäjähenkisiä, meillä on tämä oma juttu, meillä molemmilla on niin kuin haaveita ja niin kuin työnallakin projekteja, että me oikeasti haluttaisiin tehdä rahaa niin kuin tällaisilla sivubisneksillä, niin Robert Kiosaki oli joskus kysynyt tai ystävältä joka on vai oliko se vain joku sattumanvarainen henkilö saattoi olla, koska kysy häneltä, että mikä on hänen bisnes. Ja hän vaan vastasi, että joo, että mä oon pankkiiri. Sitten Robert oli kysynyt, että omistat sä tämän pankin? Se oli vaan sanonut, että ennet mä oon töissä siellä. Ja tämä tuli siihen kirjaan esimerkiksi, että opetelkaa erottamaan työ ja bisnes. Eli töissä sä käyt se sen palkkakuitin ja bisnes on se sitten, missä sä itse luot itsellesi rahaa ja ehkä perustat sen yrityksen jopa. Eli niin kuin, eikö se silleen mennyt jotenkin, että oliko se miljonääreillä vai miljardööreillä on keskimäärin jotain, oliko se kuutta tulonlähdettä tai jotain tosi? Joo, joo mun mielestä keskimääräisen miljonäärillä, mä en ole varma, oliko tämä Pohjois-Amerikan vai koko maailman tota, tilasto, niin on keskimäärin seitsemäärin lähdettä. Joo, et toi on se niin kuin mentaliteetti siellä, että Eihän niinku moni miettii, että haluuko lääkäriksi tai juristiksi vai meneekö sinne ammattikorkeakouluun, että se olisi se niiden isoin päätös sen rahan kannalta. Tosiasiassahan nämä ansiotulot sitten on oikeasti aika pieni osa sitä, niin kuin, jos voi yleistää niin rikkaiden jep tuloa. Eli siellä tosissaan ne oikeasti ne bisnekset ja kuinka hyvin pystyy luomaan rahaa aina uusilla keksinnöillä, niin se on paljon isompi juttu kuin nämä ansiotulot, että jos nyt ottaa jotkut Suomen sata eniten tienaa niin ei siellä paljon ole kyllä ihmisiä, ketkä nimenomaan ansiotuloilla siellä on, että kyllä se aika pääomatuloihin on kallella. Jep, ja tavallaan mun mielestä tiivistää hyvin tämän koko kirjan idean, mikä tänne on kanssa tota, koottu tänne meidän muistiinpanoihin, että pointtina on siis, että ei, kyse ole kuinka paljon se tianaat, se on toissijainen seikka vaan, että kuinka Joo. paljon sä pidät siitä rahasta. Joo, eli oot sä sitten käynyt ammattikorkeakoulun tai jonkun muun, niin mun mielestä sulla on ihan yhtä hyvät mahdollisuudet säästää ja sijoittaa ja rikastua. Mä oon nähnyt itse asiassa aika montakin ihan sairaan hyvää ja fiksua niin Instagram-tiliä säästämisestä. Sitten kun vähän tutkinut, niin ei siellä ole välttämättä niin kuin yliopistotaustaa, vaan just joko ammattikoulu ihan, et ei ole edes välttämättä käynyt ammattikorkeakoulu. mutta on sillä tavallaan rich mindsetillä mukana ja pitää paljon sitä rahaa itsellään ja sijoittaa eteenpäin, niin sillä pystytään tekemään jo enemmän rahaa kuin sitten pelkästään vaikka lääkärin tuloilla, jos niitä ei osaa sijoittaa, vaan kuluttaa ne suoraan. Jep. Sitten ehkä onko jopa viimeisin tällainen pointti, eli jos nyt puhutaan, että mitä yleensä tämä köyhä tai köyhän mielenomaava ihminen katsoo, niin on tuloslaskelma, eli sun tulot, ansiotulot, paljon sä saat vuodessa. Se on se niin yksinkertaista ja niin ihan moni tekee, vertailee mm. vähän, että paljon saa tuloja, mutta mitäs jos lähdetään nyt miettimään, että sä haluat Kevin rikastuu ja olla taloudellisesti riippumaton, niin onko tässä jotain oleellisempi? vielä kuin se itse yksi tulos, mitä sä teet, tai mitkä ansiotulot sä saat? Joo, no tämä niin sanottu tuloslaskelmahan ei ole se pääjuttu siinä vaan. Meidän pitää mennä kassavirtalaskelmaan ja taseeseen, eli kuinka paljon sulle tulee kassavirtaa ja mikä on sun niin kuin varallisuus ja miten niin. sä voit hyödyntää sitä varallisuutta, että sä oot lisäkasvilla. Kyllä, taikallis. kuka sitä on rahoittanut, sitä sun omaa varallisuutta? Jep, just tällä lailla. Ja ei tietenkään yksityishenkilöillä ei ole omaa tasetta missään, <laughs> mutta niin tämä ajatus, että sun pitäisi pystyä tietämään paljon sulla varoja, paljon saat velkaa, vähän pitämään pitää niin kuin ensinnäkin velkojen suhde varallisuuteen fiksuna. Aina kannattaa olla vähän velkaa, jos sen kestää, mutta ei liikaa, ei huonoilla koroilla jne. Eli niin kuin periaatteessa kuvitella se tase ja se kassavirtalaskelma ja lähteä niin kuin sitä kautta pohtimaan, että voisinko mä lisätä tätä mun kassavirtaa ja miten mä pystyisin toisaalta vähentää huonoja velkoja ja lisäämään tätä mun kokonaisvarallisuutta. Just näin. Eli se, mitä ainakin mä sain tästä kirjasta irti, niin ei nyt välttämättä ollut se, että älä mene ikinä töihin, vaan, vaan semmoinen, että se asenne, miten se suhtaudut siihen sun omaan rahaan, niin sillä on hyvin suuri merkitys siihen, että mikä sun taloudellinen tilanne tulee pitkällä olemaan ja se, että ei välttämättä yritä näyttää sitä rikkautta muille, vaan tekee oikeat asiat kulissien takana, mm. niin se tuo sulle semmoisen niin kuin vapauden siihen taloudelliseen tilanteeseen, joka on paljon arvokkaampi kuin joku välttämättä joku yksittäinen ulkoinen hieno asia. Kyllä, ja ei missään nimessä ole kannattavaa keskeyttää tai jättää koulutusta pois, vaan nimenomaan kouluttautua. Ja olisi se sitten ammattikoulu, ammattikorkeakoulu tai yliopisto, niin me todellakin kannustetaan opiskelemaan ja siellä on fiksuja opettajia, mutta tässä tuli hyvin käristetysti se, että se ei välttämättä ole sen taloudellisen taidon ja osaamisen kannalta se oleellisin tie, vaan pyrkikää siihen niin kuin säästämisen ja sijoittamisen polulle sillä teidän niin kuin riskitasolle sopivalla tavalla. Niin, ja just se, että se oppiminen ei sitten kuitenkaan lopu sinne kouluun, vaan sitten ne elämässä, työelämässä ja muilta viisailta ehkä menestyneiltä ihmisiltä oppiminen. niin se on usein sitä todella arvokasta juttua, mikä, mikä kertyy omalla uralla ja mikä auttaa sinua luomaan oikeasti aitoa lisäarvoa ja niinku tekee fiksu juttu omalla taloudella. Jep, se on todella tärkeä. Mutta oliko tämä paketista jaksa? Valitettavasti. Valitettavasti. loppuu. meiltä aika, tai pitää lähteä safkaamaan. <laughs> niin pitääkin. Mitä me syödään tänään kävi? Me varmaan käydään tuota, hakemaan pizzat Ai että. Joo. Maksat se? <laughs> en, en maksa. Tämä oli nyt Robert Joosek-juttuja. <laughs> Joo, me, me, me mennään heti syömään pizzaa, niin koet, meidän kandeis nyt tähän kotona ruokaa? No ehkä kandeissa, mutta... Pä, no päästetään meidän kuuntelijoille. Hei, kiitos paljon kuuntelijoille. Toivottavasti nautitte jaksosta, ja jos et ole kuunnellut vielä tätä kirjaa, niin... Tai lukenut, me molemmat kuunneltiin sen, mutta niin. yleensä kirjoja <laughs> luetaan. Niin, tota, kannattaa tsekkaa. Löytyy myös mun käsittääkseni suomen kielellä, mutta ne taitaa olla aika haluttuja, eli varatkaa ajoissa ne kirjastopaikat. Joo, ja älkää piratisoiko niin kuin Teemu täällä. Niin, to Toivottavasti se ei ollut mitään. No emme ole. No, älkää tehkö se. No niin, hei, mutta me kuullaan ensi kerralla. Jees, morjes.